Moro vaan taas kaikille, meikäläisen nimi on Chase ja tänään me kuvataan tämmöstä Skywars-videoa ja juu. Tosiaan, tän kanavan eka video ja päätin nyt tehdä tän kanavan, koska toi mun NS pelikanava, mikä on ihan kuollut, niin ei mulla motia tehdä sinne, kun siellä ei ole aktiivisia tilaajia, koska mä tein sinne videoja silloin kun mä olin 7-vuotias, mulla oli silloin aktiiviset tilaajat. Nytten, niin ne on kuollut. mun aktiiviset tilaajat on ihan kuollut. Niin ei mulla oikein motia tehdä. Elikkä, siis 6-vuotiaana mä tein niitä, elikkä siitä on niinku 5 vuotta aikaa. Niin, ei oo hirveästi motia, kun ei ketään kommentoi ja semmoista. Päätin tehdä sen takia kanava. Joo, mä äsken melkein kuolin. Toivottavasti nyt ei kuolla. Koska ei se oo ikinä kiva kuolla. Oikeesti! Onks tästä mahdollista? Ei perkele. Oikeesti, voitaaks mä tän? LOL! Rekt! Missä se yksi tyyppi on? LOL, kuole. Mitä? Mitä ihmettä? Wow. Joo! Mä voitin! 2 minuuttia meni peliin. Joo, mä otan toisen matsin tähän. Juu, meikäläinen on nyt back ja taas tää sama mappi. Juu, eli viime pelin me voitettiin ja niin. Mennään vaan suoraan keskelle. Varotaan. Hypätään. Noin. Ketään ei oo vielä täällä. Nyt me voidaan luuttaa. Laita se chestplate. No niin, kiitos. Mene sinä pois. Mene pois. Kiitos. Ajaa, se jäi tohon. Ja mä en muuten kuole nyt. Kiitos. Troll. Kananmunia. Ei perkele. Kananmunia. Hei. Simpanssi HD. LOL! Mitä toi osuu? No. Joo, en oo häiritse. Missä se yksi tyyppi on? Se vaan kämppii. Missä se on? Lol. Ai se on siinä! Mitä ihmettä, vähän tiputin ton. Joo, se taisi päästä vesiin. Joo! Sitten voi... Miten tää on mahdollista? Mut joo, tämmönen video tällä kertaa. Ja meikäläisen nimi on siis Chase. Ja näemme sitten seuraavassa videossa. Moro!